Yhdysvalloissa pidetään ensi viikolla presidentin vaalit, jossa vallasta kamppailevat republikaanien Donald Trump ja demokraattien Kamala Harris. Samalla maassa äänestetään uudesta kongressista ja kongressin jakautuminen puolueiden välille vaikuttaakin sitten hyvin suuresti siihen presidentin tosiasialliseen valtaan. Eli jos presidentti saa kongressin molempiin kamareihin oman puolueensa enemmistön, niin silloin erilaiset lainsäädäntöhankkeet menevät sujuvasti eteenpäin, kun taas jos kongressi on jakautunut, niin monet uudistukset pysähtyy kyllä sitten lakikäsittelyssä jompaan kumpaan näistä kamareista. No, osakemarkkinoiden kannalta Trumpin voitto olisi hieman parempi vaihtoehto, mikä voi kuulostaa ehkä monesta hieman yllättävältäkin, mutta tämä johtuu siitä, että pohjimmiltaan Trumpin talouspolitiikka on aika tällaista perinteistä republikaanipuolueen ajamaa politiikkaa, joka yleisesti ottaen nähdään yritysmyönteisenä. Eli Trump ajaa näitä yritysveron alennuksia sekä regulaation keventämistä, mikä hyödyttäisi erityisesti finanssisektoria ja vaikkapa energian tuottajia. Sitten keskipitkällä aikavälillä uhkana voisi olla se, jos Trump alkaisi asettaa näitä tulleja kauppakumppaneille, Euroopalle ja Kiinalle, mutta tällä hetkellä markkinoilla ei olla siitä mitenkään erityisen huolissaan, ja huomataankin, että Euroopassa esimerkiksi osakemarkkinat on kehittynyt varsin rauhallisesti. Kiinassa on ollut vähän heiluntaa, mutta se johtuu enemmän näistä Kiinan omista elvytysuutisista ja niiden yksityiskohtien viivästymisestä kuin varsinaisesti tästä tulliuhasta. No, Kamala Harris, hän on tietysti henkilönä hyvin erilainen kuin Trump, mutta hänen politiikkansa on sitten ehkä osakemarkkinoiden näkökulmasta hieman vähemmän yritysystävällistä, eli siellä on tavoitteena nostaa yritysveroja, ja Kamala Harris puhuu myös vähän tiukemman regulaation puolesta kuin Trump. Eli siinä mielessä voi ajatella, että osakemarkkinat voisivat ainakin aluksi reagoida hieman positiivisemmin Trumpin voittoon, etenkin jos hän saa myös koko kongressin puolelleen. Sitten taas tapaus, jossa Kamala Harris voittaisi, mutta kongressi säilyisi jakautuneena, voisi myös olla osakemarkkinoiden kannalta ihan hyvä lopputulema, sillä silloin nämä isot veronkorotukset ei varmaankaan tulisi hyväksyttyä. Enemmän epävarmuutta sitten sisältyy näihin muihin skenaarioihin. No, miten sijoittajan sitten pitäisi suhtautua näihin vaaleihin ja pitäisikö salkkuun tehdä jotain muutoksia? No, jos siis salkku on hyvin hajautettu, niin näistä vaaleista ei kannata juurikaan välittää. Eli vaikka lyhyellä aikavälillä tietysti ne voi aiheuttaa pientä heiluntaa suuntaan jos toiseenkin, niin yleensä sitten aina vaalien jälkeen markkinat on kuitenkin kehittynyt keskipitkällä aikavälillä aika hyvin. Eli sitten huomio keskittyy jälleen näihin talouden peruskysymyksiin. Ja talousympäristöhän näyttää Yhdysvalloissa erittäin suotuisalta tällä hetkellä. Talouskasvu on vakaata ja yritysten tuloskasvu on kiihtynyt ja leviämässä yhä useammalle sektorille. Eli siinä mielessä vaaleja on toki mielenkiintoista seurata, mutta sijoittajan näkökulmasta niistä ei kannata ainakaan turhan huolissaan olla. Ja lopputulema on sitten mitä on, niin markkinat on yleensä sitten lähtenyt kuitenkin nousuun.